Tänä iltana ei tupakkeja. Tänä iltana ei tupakkeja. Teen mitä vaan, kuppaan rautaa juosten kierrän maan. Jos niin mä saan sinut innostumaan. Teen sulle sen pienen tempun vanhanaikaisen. Oon pelimies, kova kuntoinen. Tahtko koskettaa? Voit se tunnistaa? Saanko ehdottaa? Ilta kanssani, tuleni vien sun kahville. Ja nakkikioskille jatkoille, siitä taksiin ja saatille.